Sattuipa tässä eräänä päivänä niin, että olin töissä ja päässäni pyöri mukava pieni kappale. Hyräilin sitä ja rupesin miettimään, että mikähän tämä kappale on, mikä minun mielessäni pyörii. Sitä oli kivaa kuunnella ja mä tajusin hetken kuluttua, että hetkinen, Tuomo poika, sun päässäsi pyörii Isis-teemän. Propagandabiisi, josta on tullut niiden jopa jonkinnäköinen tällainen tunnuskappale. Tämähän on semmoinen, että nykyään sitä on jo aika vaikeaa löytää internetistä. Aikanaan mä löysin sen jostain semmoisesta pseudo-Peppa Possu-piirretystä, missä oli olevinaan Peppa Possu, ja sitten siinä olikin sitten Isil-teemen muun muassa, ja se oli aika väkivaltainen. Et se ei ollut ihan lapsille tarkoitettu, piirretty, ja se oli tosiaan ensimmäinen kohtaamiseni tämän Isil-teemenin kanssa, ja myöhemminhän nämä ei muuttuneet yhtään aikuisemmiksi nämä kontekstit, missä minä tähän kappaleeseen törmäsin. Esimerkiksi en kauhean kypsinä pidä näitä Isisläisiäkään. Mutta tämä on tavallaan hyvä merkki siitä, että kun me mietitään tätä Isistä, niin siinä oli tuotantoarvot kohdallaan. Ja esimerkiksi Crackedissähän oli aikanaan aika hyväkin läpikäynti siitä, että minkälaista propagandaa Isis tuottaa. Ja kyllähän se on sillä lailla, että Suomessakin törmäsin itse asiassa suomenkieliseen, suomennettuun ISIS-propagandaan. Siinä yllätti se, että sen suomen kieli oli oikein kirjoitetumpaa ja laadukkaampaa kuin monissa maahanmuuttokriittisten tuotoksissa. Ja todennäköisesti sen oikein kirjoitus oli parempi kuin mulla. Eli siinä oli oikeasti panostettu siihen propagandapuoleen, ja tähän on aika erikoinen asia huomata, koska jos mä muistelen mun omaa nuoruuttani, niin silloinhan tämä Al-Qaida oli se, mitä pelättiin. Ja Al-Qaidan kaikki videothan oli vähän niin kuin tämä mun blogi. Ne oli kuvattu jollain tuun perunalla, ja siellä takana oli suunnilleen joku luolan seinä tai jotain vastaavaa. Että ne oli grafiikallisesti todella ankeita, mutta ISIS-propagandassa voidaan käyttää droneja ja maisemakuvauksia ja vaihtuvia kamerakulmia ja kaikkea muuta tämmöistä ihan älyttömän hienoa tavallaan. Eli niiden propagandassa oli nimenomaan tuotantoarvot kohdalla. Ja tämä on mielenkiintoinen juttu huomata siinä mielessä, että nykyaikana näillä tuotantoarvoilla selvästi tehdään paljon. Esimerkiksi itse, jos haluaisin seuraajia, mitä siis en tee, niin mun ensimmäinen hankintani olisi korkeampi resoluutioinen kamera. Tai no itse asiassa ei, mulla on korkeampi resoluutioinen kamera, ja se, että mä en käytä sitä, on itsessään statement. Mutta se, mikä tässä on ällistyttävä, on se, että kun mietitään tätä kaikkea, siis päässä pyörivää propagandabiisistöä ja kaikkea muuta, niin niiden lippu on ihan kamala. Toki siis ei näistä lauluistakaan nyt aina kauheasti kehua voi, että mullahan on työkaveri, joka osaa sitä kieltä, niin häntä sitten vähän kiusasin eikä tarpeettomankin paljon, tenttasin häneltä erinäköisiin ISIS-kappaleisiin käännöksi. Koska tämä ISIS nyt tuli päähän, niin sitten mä mietin, että hetkinen, ja sitten mä katsoin, että mitä mä saan kasaan. Ja osa niistä kappaleista on tosi kamalia, että niissä tosiaan lauletaan kaiken näköisistä telotuksista ja muista, mutta joskus ne laulut oli vaan semmoisia, että muista antaa köyhälle almuja ja muuta vastaavaa, ja se on myös tosi hämmentävää tavallaan, että kun sä et tiedä, mitä ne laulaa, niin sulla on vaan se, että se kappale on tosi iskevä, että se pyörii sun päässä, ja sä et välttämättä tiedä, että mitä siinä laulussa lauletaan, ja se, että sä tiedät, että se on ISIS-propagandaa, ei vielä auta, koska niillä on tosi laidasta laitaan sitä sisältöä. Mutta ne on hyviä biisejä, mutta niiden lippu on ihan kamala. Siis mä en ymmärrä, että mikä ihmisellä on ollut, kun on niin kuin tehnyt jonkun tämmöisen. Siis minkälainen ihminen tekee tollasen lipuksi, se on silleen, mä oon tyytyväinen tohon ja tosta tehdään meidän valtiollinen lippu. Siis niin kuin mitään ihmettä. Niin annoin itselleni 5 minuuttia aikaa. Pistin paintin päälle. Käytin siitä 2,5 minuuttia. Ja lopputulos on tässä. Se on hienompi. Mä sanoisin aivan suoraan, että ISIS-lippu
on niin kuin humalaisen 3-vuotiaan tekemä piirustus. Ja tämä 3-vuotias on halunnut sanoa, että minä leikin melilosvoa, huono lippu. Niin kuin, se on pahasti sanottu tietysti minunlaiselta ihmiseltä, jolla ei ole minkäänlaista tyylitajua, visuaalista silmää tai muuta. Mutta tavallaan tuo lippu on niin kauhea suunnitelullisesti, että riittää, että sinulla on silmät, niin se tajuu, että se on aivan kammottava ruma. Ja se on niin, niin käsittämättömän ruma. Siinä ei voi tehdä mitään muuta kuin miettiä, että miksi kukaan tekee mitään ton näköistä. Ja siitä voi päästäkin itse jonkin mielenkiintoiseen. Eli eihän tämä viisiksen lipun symboliikka ole mitenkään vierasta. Että esimerkiksi sen pohjalla on ollut tämä tämmöinen haukkalippu, joka viittaa sitten tosiaan erityisesti tuohon Abbasidien vallankumoukseen 700-luvun loppupuolella. Ja se on liitetty yleisesti nyt tämmöiseen muhammettilaiseen eskatologiaan niin sanotusti. Ja se on silloin hirveän voimakas yleinen tämmöinen kunnioitus muslimeilla. Ja tämä yleisesti ottaen islamin uskossa, sitä liitetään sitä väriä Muhammadiin hyvin vahvasti. Ja sen takia, kun me katsotaan näitä islamilaisia maita, niin niissä aika monessa on mustaa. Ja se musta symbolisoi vaan yksinkertaisesti tätä yhteyttä tähän islamin uskoon. Ja se nyt tietysti on kauhean yllätys, kun miettii, että ISISkin nyt tietysti on islamilaista fundamentalismia tai no ainakin islamilaista terrorismia. Pahat kielet sanovat, että ISISläiset osaa sitä uskontoa aika heikosti, mutta sillä nyt ei ole sinänsä väliä, koska tavallaan siis tämä on ensimmäinen vihje siitä, että tämä musta väri on tämmöinen uskonnollisesti merkittävä symboli, ja siinä mielessä se liittyy islamin uskoon vähän samalla tavalla kuin Ku Klux Klania harrastamat palavat ristit ja ristikuvioinnit siinä rintapielessä johtuvat kristillisistä vaikutteista, että jonkin näköinen yhteys varmaan voidaan löytää, mutta mä en tiedä, minkä näköinen ihminen pitää tätä kauhean laajasti kristittyjä tai muslimeja tuhoavana yhteytenä. Mutta sitten siinä on se ympyrä, ja sen ympyrän sisällä on tekstiä, niin se on kammottavan näköinen, mutta se on jossain määrin ymmärrettävä sitä kautta, että siinä tosiaan imitoidaan tätä Muhammadin omaa sinettiä, eli Muhammad on elämänsä aikana merkinnyt allekirjoituksensa vähän niin kuin semmoisella apuvälineellä, ja siihen liittyen sitten on tuo tuommoinen sinetti tehty. Sitten vaan niin kuin kopsaa sen sinetin sitten omaan käyttöönsä. Ja tässä tavallaan näkyy just se, että kun meillä on joku sinetti, niin sehän on yhteen funktion. Ja sitten meillä on lippu, niin sehän on ihan toisenlaisessa käyttöyhteydessä. Eli se, mikä on järkevä ja perusteltu sinettiratkaisu, ei välttämättä ole hyvä ja järkevä lippuun. Ja sen takia ylipäätään kannattaa aina miettiä, että mihin tarkoitukseen sen symbolinsa tekee. Että jos sä teet itsellesi jotain heraldista vaakunaa, niin siinä on ihan oma tyylikuvastonsa. Samoin, jos sä käytät lippuja ja samoin tietysti sinettejä. Ja tämä tavallaan korostaa just sitä, että miten nämä ISIS-läiset on ollut ihan pihalla yksinkertaisestakin visuaalisesta suunnittelusta. Että siellä ei varmaan graafinen suunnittelija ole sitä lippua kyllä tehnyt, kun on vaan halunnut liittää tähän tämmöisen jälleen islamilaisen symbolin tähän lippuun. Tämmöisen sinetin sisällä oleva tekstihän itse asiassa sanoo vaan yksinkertaisesti, että Muhammad on hänen sanansaattajansa tai profeettansa. Eli siinä viitataan siihen, että Muhammad tavallaan korostaa olevansa Allahin sanansaattaja. Ja sitten tosiaan siinä lipun päällä on se teksti, niin siinä se teksti sitten on vaan yksinkertaisesti ei ole muuta Jumalaa kuin Allah, mikä on tietysti ymmärrettävä iskulauseeksi, mutta mä en oikein koskaan ymmärtänyt, että minkä ihmeen takia kukaan haluaisi laittaa tekstiä lippuun. Että ei ole Euroopassakaan tavattu, että tehdään lippu ja sitten siihen lippuun laitetaan joku 10 käskyä tai jotain muuta. Että se ei tavallaan ole järkevä, koska lipussa pitää olla hyvin selkeä se muotokieli ja sen lipun täytyy olla kaukaa ja läheltä saman näköinen ja sen tulee niin kuin välittää se sama
visuaalinen ilme tavallaan etäisyydeltä kuin etäisyydeltä, ja se antaa sille lipulle omat aika tiukat vaatimuksensa, että mitä siihen kannattaa tai voi ylipäätään läimien ilman, että se menettää funktionaalisuutta. Ja mun mielestä tämä on iso moite, että ne käyttää tekstiä lipuissa. Mä ymmärrän, että jos haluaa johonkin vaakunaan laittaa jonkun iskulauseen sinne alas, tai jos haluaa jonkun symbolisen iskulauseen hakata jonkun miekkansa terään, niin sehän on vaan tyylikästä. Eli tekstiä saa käyttää, mutta kannattaa aina miettiä, että mihin sitä tekstiä läimii. Ja sen takia on vähän surullista, että jopa minä tiedän monta syytä, että minkä ihmeen takia tämä ISIS-lippu on näin epäonnistunut. Ja sitten kun tätä vertaa siihen, että heillä on kaikessa muussa ollut se propaganda niin kuin kunnossa, että ne on miettinyt tuotantoarvoja, mikä menee läpi ja mikä on viestinnällisesti tyylikästä ja miten tehdään taittoa ja miten kirjoitetaan tyylikkäitä lehtiä ja kaikkea muuta, niin niillä selkeästi kaikessa muussa nyt on ollut taitoa, paitsi just tässä, mikä on sitten ehkä niinku keskeisin ja näkyvin symboli, mikä niillä oli. Ja tämä on tavallaan vähän surullinen asia ottaa esiin, että miten ne voikin epäonnistua moraalisesti ja esteettisesti noin voimakkaasti samat ihmiset.